terve vaan. Nyt on ruvennut tulemaan noita, tai nyt on ruvennut nyt töinä tulemaan, mutta pari on tullut noita huijausviestejä. Näitä on varmaan muillekin tullut. Ensinnäkin tuli tästä minä ilmoitin tuolle Ossuspankin tuolle tietoturvapalvelulle. OP Financial Groupilta mukaamassa tuli. Hei, tilillesi näyttää olla epätavallista liikettä. Haluaisimme varmistua, että kaikki on kunnossa. Jos tunnistat tämän toimen, napsauta ala olevaa linkkiä vahvistaaksesi. Tämä linkki viepi, tämä on tämmöinen kuin sipela.com. Ihan Oulolle. Tämä ei ole, niin kuin, tämä ei ole OP-ta edes nähnäkään tämä. Olevinnaan tuli OP:n turvallisuuspalvelulta. Luvaton pääsy pankkitilillesi. Hälytysilmoitus, luvaton pääsy pankkitilille. Semmoista ei ole tapahtunut. Tämä on tullut semmoisesta osoitteesta kuin nat-sit-operationsmadameailise.com. Ihan outo osoite. Tuon osoitteen katoin, mutta ei sillä mitään ei aina ollut semmoista, tai tuosta kopioin tuon osoitteen ja katoin, mutta ei sillä niin kuin, ei se OP, eikä tuo, tämä ei ole OP, tämä on huijausviesti. Ja tosiaankin tuon taas klinkkiä, jos klikkois, niin sieltä tulisi ottaa sontoon niin koneelle. Todennäköisesti tulisi niitä haittaohjelmia, eli se, tämä joutaa pois. No, ja sitten eilen tuli semmoinen kuin oma vero alert. Tämä on semmoinen kuin oma vero viiva portaili at interprintexpress.com. Semmoisesta tuli tärkeä viesti koskien veron palautusta. Tämäkin on kopioitu on tuon vero tämä ulkoasu, niin kuin tuossa oli tuossa OP-viestissä, ulkoasu on kopioitu. Ja tässä on arvoisa asukas. Mikä on heille arvoisa? Tuo on, jos joku, yleensä minulle tulee sähköpostiviesti, alkaa, että hei paskalla ja että hei metisäkki. Niin se on hälytyskelloja soittaa. Mutta eihän tässä niin kuin, olet oikeutettu veron palautukseen. Tietojemme mukaan erittäin todennäköisesti, että maksanut liikaa veroja, että saat summan 14 työpäivän kuluessa. Tässä pitäisi mukaan hakea sitä veron palautusta. Ja osoite mennä se on kuin https://kenoviivat.dediframework.net EAA, että mä niin kuin sinne päinkään mene veroja. Tämäkin on huijausviesti, eli jos sinä klikkoisit tuosta, sieltä tulisi jokin pöpö sinun koneelle. Eli tässä on tuo se on se, just että tullaan sitten niitä haittaohjelmia sun muita. Pahoittelemme häiriöitä. Ja veronpalautushan tullut automaattisesti, ei sitä niin kuin tarvii hakkaa veron palautusta erikseen, vaan sehän on tullut automaattisesti, jos sulla on tilinumerot ja muut, niin sehän on tullut automaattisesti. Minä en itse asiassa en saa, lisäksi minä en saa veron palautusta, minä vaan sain mätkyjä tälle vuodelle. Että se siitä. Tai tämmöisiä tullut, mutta se on niin kopioitu tämä veron, tämä ulkoasu, niin kuin oli tuo OP:n. Sitten tuli tuossa ihan oikeitakin viestiä, että ei ole tuolla huijausviesti tuu. Katsotaanpas tuo kortti on tullut minun puupielle. Tämmönen on aika koristeellinen. Nämä ei ole huijausviesti. Herra, tässäkin lukkoo herra, Timo Juvonen. Se herättää epäilyksettä, herra on, herra isäni. Kaukastanpas tämä. Ainakin on koristeltu, on kyllä. Monemmin puuhin. Onko tämä huijausviesti?
pistäis tämän aukaset. Pantu, nurkat on pantu kiinni tuolla. Noissa vaan saa tarkkana, mutta äkkiseltään sitä voisi mennä klikkoomaan noita Niitä ei pie mennä. Se on se niinku parannut nuo huijaukset koko ajan. Eli ne on niinku entistä parempia niinku kieliasuuttaan ovat parempia ja sillä ynnä muuta. No mistähän tämä kortti on tullut? 53. Itse asiassa minä täytin 55 vuotta. Tuossa on jotta 53 vuotta, mutta minä 55. Vaanko tämä laitettu silloin, kun 2023. Eli 55. Tässä 55 on tainnut olla. Happy birthday. Mistä sä asti tämä on muuten katsotaan? Luet. Jaha. David the Royals. Vuosi seuraava taas vierähtää, mehtämän lampeensi kierähtää. Marskisen mukana lammelle kulkee, mehtämän saunansa oven taas sulkee. Popcornit kattilansa suhauttaa, tyytyväisenä vierasta tuhauttaa. Postauksia seuraajilleen se välillä lukee, ne mehtämänin kanavaa mielellään kun tukee. Hensku et tee, jee, party. Not punks dead. Tyntymäpäivän tervetys näin hivenen jälkikäteen. Mehtämän ja lokakuun puolella muistellaan Hensku ja Dasi. Osuikohan tuo vuosilukuun kortissa oikeeseen? Itse asiassa 55 täytin. Mutta eipä se mitään. Minä näytän paljon vanhemmalta kuin mitä on. Koristeellinen kortti, josta ainakin käyttänyt aikoja tupakki. Onko tämä Suomesta laitettu? Niin no Suomesta herra, kun Karl Watserin on tuo Suomi-Finlandi. Minä arvittin, onko tämä jostain ulkomaista tuntuu. Kyllä minä olen ihan tullut tuota Suomesta. Suomalainen tuo postileima. Onko tässä leimassa mitään Kuopio? No ei se eteenpäin. Komia kortti. Kiitoksia. Mutta tosiaankin 55 vuotta täytin. Männä viikolla, tai onhan teitä pari kolme. Onhan teitä monta 19 päivää. Komia kortti kyllä. Mä, niin kuin kaikki muutkin kortit kyllä, niin laitan talteen. Kiikku tuilissa sitten mukava näitä joskus katella. Semmonenkin tuli joskus. Minulle, ihmishirviölle. Kiitoksia Hensku ja Basi. Oikein hyvää syksyä teille. Hyvää joulua, hyvää talaa teille. Että oppanutta mistä päin ootta, mutta piaisi, että ootta jostain päin. Mehtämän ja lokakuun puolella muistellaan Hensku ja Dasi. Joo, nyt ollaan jo lokakuussa. Niin se on. Puolen vuoden piästä niin on marras, joulu, tammi, helmi, maalis. Huhtikuu on jo puolen vuoden piästä. Huhtikuu alkaa puolessa välissä olla puolen vuoden piästä ja on jo tuo kevät ja uusi kesä ereissä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia tosi kortista ja niin tässä tämmönen nauha on. Mä pannan noin kanssa tuohon talteen. Pannapas tuohon. No. Niin Joo. Kiitoksia ja
Näköjään pitää kannattaa olla tarkkana noihin sähköpostiviestinkin kanssa. Nykyään voi tulla mihin tahansa. Kun epähuomissa mennään klikkoamaan, niin sieltä tullaan sitten te seurantaohjelmia. Ne vakkoilla sitten no pankkitunnukset ja muut, niin salasanat pakkoilla. Ja semmosiahan sieltä tullaan noita pöpöjä sitten koneille, poruuka. On hankalaa tilanne sitten te ruveta selvittelemään. Mutta nuo on semmosia, jotka nyt pisti silmään. Joo, tai kun päivän jatkuu.